raikasta ja ravitsevaa kahvia. Onpas hankala laittaa kuvata samaan aikaan. Ei ole tämä käsi tottunut siihen aamutuimaan. Laitan sopivasti siihen 3 mitallista, niin se olettaakseni saa minun kahvinjanoni tyydytettyä. Tällainen Philipsin keitin. Sujuvasti ja sukkelaa pistää sumpit pihisemään. Kissakin haluaisi herkkujen herkkua. Sano kova sana. Sano kova sana. Ei se nyt sano. Tällaista laitettiin tässä pystyyn yksi viikonloppu. Tämä on 2 viikkoa ollut valmiina. Ihan siisti. Tyytyväinen olen. Kyllä tässä kelpaa kahvit juoda. Täältä tähän.